Terve! Nyt sitten opetellaan vastantekoa tässä aloittelijalta aloittelijalle. Ja tässä on hieskoivu. Eikö se ollut rauduskoivu? Mitä? Se on rauduskoivu, mistä piti tehdä. Tässä on hieskoivu. Tulee vaan tänne lähemmäs kuvaamaan. Niin sen erottaa siitä, että tämä lehti on enemmän pyöreä. Siinä on vain yksiosainen sahalaita ja kaikista helpoiten erottaa tästä rungosta. Tää runko on tämmönen sileä kuin vauvan poski. Ja tästä hieskoivusta, niin tätä voidaan sitomiseen käyttää. Tätä kannattaa laittaa myöskin sinne sekaan vähän. Tämä antaa paremman tuoksun sitten. Tästä löytyy raaduskoivua, minkä erottaa... Eikö se ole raudus? Okei, joo. Joo. Ja niin, ja sitten tästä löytyy rauduskoivua. Ja rauduskoivun erottaa lehdestä. Se on enemmän kolmiomainen. Tuosta ehkä näkyy. Siinä on kaksiosainen tuo sahalaita noissa lehdissä ja ennen kaikkea tästä rungosta, vaikka silmät kiinni, tuntee sen, että se on karhea. Lehdet pois, otetaan ylimääräiset oksat tuosta. Otetaan pois. Tää meni, no. Sitä voi vähän karhentaa. Hieskoivusta tehdään ja sitten pyöritetään tämä, mikä tämä nyt olikaan? Panta tähän vastan ympärille. Niin kannattaa tähän pantaan jättää terävä kärki, että sen saa pujotettua läpi. Ja tälle pyöritetään sitten reilusti, että siitä tulee notkia, että se taipuu hyvin sitten sen jälkeen. Katkesikin. No niin. Sitten jatketaan vastantekoa. Valitaan runkopuuksi sinne hieskoivu ja vähän hieskoivua sinne keskelle antamaan sitä parempaa tuoksua. Antaa. Ja sitten siihen päälle laitetaan raaduskoivua. Se taas niin kuin taipuu paremmin ja antaa paremman purutuntuman sitten siellä löylyssä. Ja siitä tehdään sitten kimppuja. Itse kun tekee, niin siitä tulee just sen näköinen, kun sattuu tulemaan. Tää sitten on sopivan mittainen nippu siinä vaiheessa, kun se on pikkasen liian pienen käteen. Juu. Ja tosiaankin nämä lehdet kannattaa silleen niin kuin sisäänpäin, eli niin kuin ootas nyt, miten tää poikki. Nämä lehdet kannattaa laittaa väärinpäin, niin siitä tulee parempi. Ja sitten lähdetään tekemään sitä pantaa. Laitetaan toi kärki tonne alle ja pyöräytetään pari kertaa ympäri. Sitten tuolta sisältä takaisinpäin. Sinne se jonnekin hävisi nytten. Kaivetaan se sieltä esiin ja sepä katkesi. Otetaan uusi. Lehdet asetellaan tonne niin kuin väärinpäin. Silloin se on mukavampi. Ja lähdetään tekemään pantaa, että laitetaan toi kärki tonne vähän niin kuin sekaan ja siitä lähdetään napakasti pyöräyttämään pari kierrosta, jonka jälkeen pujotetaan se kärki tuolta. Kärki kannattaa terottaa etukäteen valmiiksi. Ja... Iskä. No. Niin kuin toiseen suuntaan se kärki. Tänne päin. Toiseen suuntaan, ylöspäin. Okei. Lähdetään pudottelemaan pantaa. Pyöräytetään pari kierrosta tästä napakasti ympäri. Ja sitten kärki tuolta jostakin välistä. Vedetään se napakasti kiinni siitä. Se voi pari kertaa sieltä pyöräyttää varmaankin tuosta, että pysyy varmasti hyvin siellä. Sitten viimeistellään tää. No. Nää häinikkäästi.
No niin, ihan aurinko ei tänään ehtinyt laskeutumaan, että saatiin päivän aikana tehtyä vasta, mutta niin kuin mä lupasin, siitä tuli just sen näköinen, kun sattui tulemaan.